Tekosurvit toimii ja toukat yhtä hyvin kuin aidot. Niillä mennään nykyään. Selvä. Otetaan selvää. Katsotaan pitääkö tää paikkansa. Ja tämän lisäksi me ollaan Ison Ahvenen spotilla täällä merellä. Lähdetään etsiä niitä oikeesti isoja körmyniskoja. Mä oon tässä spotilla aikaisemmin käynyt kalassa. Tästä on noussut ihan nättejä ahvenia. Tästä yli 30 senttinen ei ole mikään sellainen hirveä harvinaisuus. Mä oon muutamia kertoja käyttänyt noita tekosyöttejä ja mä tiedän, että etenkin Kilpisjärvellä tai paikoissa, jos on todella kylmä, niin käytetään hyvinkin paljon noita tekosurvareita ja tekosyöttejä, koska yksinkertaisesti nuo elävät vaan kuolee ja jäätyy siellä, että niitä on järkeä roudaa sinne. Ja silloin kun me oltiin Kilpisjärvellä rautupilkillä, niin mä sain mun 60-senttisen raudun. Siinä oli tekosurvaria, eli kyllä ne toimii, mutta toimiiko ne paremmin? Tulkaa messiin, lähdetään kalalle. Heti tulee. Testataan feikki survarilla nyt tuohon päälle, jos se natsais. Se voi olla, että pienikin muutos sitten auttaa iskemään. Nää kyllä haisoo. Mä nyt pistin noita olleen, noita on vähän niinku jigityyliä. Pikkasen väpättää. Katsotaan mitä ne siihen sanoo. Oho! Lähti nousee vauhilla. Sieltä! Tekosurvari antoi ekan. Ja noi tuli kyllä ihan täydellä teholla. Mitä hemmettiä. Tuonne olisi melkein voinut ottaa. Katsotaan, jos vähän isompi. Katsotaan jäikö yhteen. Ei jäänyt. Okei, taas tuli kurkkaavaa. Epäluuloinen. Kohti iskee. Ei, kävi kiinni. 1-0 tekosurvarille. Tää on ihan rehellinen matsi, otetaan tästä tulos ylös, katsotaan miten käy. Nää kyllä aktivoitu tohon tekosurvariin nyt ihan huolella. Antoi yhden tohon tekosurvariin, pistää nyt luonnon beitti. GoPro on jostain syystä ollut nauhoittanut, kun nää 2 hienoa ahventa nousi tossa heti alkuun luomusyötillä. 2-1 luonnon beitille. Tänään voi oikeesti olla hullu syönti nyt, siis eka reikä. Kalaa on ruudulla, nämä on tosi aktiivisia, nousee ylös vauhilla. Sieltä tulee seuraava. Ja näin. Let's go! Ai. Nyt on ahven hyvässä lihassa. 3-1 luonnon beitille. Seuraava. Nyt on syöntipiikki. Nyt on pojat ja tytöt syöntipiikki. Vai tuleeko? Jep. Vähän skidimpi. Vanha klassikko, olisiko siitä eka tullut isot, koko ajan pienenee. Tällä kertaa meidän kalakukko. Oli 5-1 luonnon syötille. Jep, heti rupes väreilee ja lähtee. Ja laukasee kiinni. Ihan just. Vai? Ei riittänyt. Vai riittääkö? Okei, sieltä tulee seuraava satsi. Ei nappaa. Tähän nyt ei nappaa keinoon. Pistetään kultainen takaisin ja siihen lyödään kiinni luonnon materiaalia. No siellähän ne onkin kiinni. Katsotaan. Ja sieltä lähtee. Ja värisee. Missä action? Pohja vähän liikkuu. Tulee sieltä joku. Lyökö kiinni? Ei. Sieltä tullaan kovaa.
Siellä on isoja kaloja taas. Ei ota. Kyllä me nyt on annettu tässä ekaan reijällä keinolle ihan hyvää chanssiä, mutta ei anna nyt saalista. Laitettava luomo. Jep, nyt tulee kovaa. Nyt on otti. Ei. Nyt tulee. Sieltä tulee. On komia. Yes. Nyt ottaa kyllä hanakasti tähän punaiseen. Tuo on kyllä yleensä ollut vähän just tällaisena tuhnuisena päivänä ihan. Ja jees! Sieltä tulee seuraavat. Tänään voi oikeesti tulla vaikka isoki ennätysahve. Vähän sellainen fiilinki. Vähän skidimpi. Koska ne taas isoimmat sai sen mitä ne halus ja nyt pienempien vuoro. Katsotaan. Se oli kova leiposu. Tässä on ollut kyllä just tosi huonoja reissuja mullakin alla, että on käynyt uutta mestaa kolumassa. Mä sain ihan muutaman pikkuahvenen. Kaloi kyllä näkyy ja hyvinkin kaikui näkyy ruudulla, mutta oli jotenkin tosi passiivista. Mutta niin se vaan on, että kyllä jossain vaiheessa niiden on pakko syödä. Niin se vaan on. Ihan nättiä tuollaista 25 senttistäkin tästä seassa on. Kädet ihan jäässä, hitto kunnon kohmeesta. Täällä ei ole niin kylmä, siis sää niinku, ei oo pakkasta varmaan ehkä. No ei oo pakkasella todellakaan kyllä tänään. Mutta täällä on joku 10 metriä sekunnissa tuuli. Puskat siihen päälle, kun sormet kastuu, niin sit on kyllä aika huilee meininki. Mutta ei se mitään, kalat lämmittää, koska noi on hirveellä syöllä. Kattokaa kun nousee. Isommat salee taas ehti vähän karkuun siitä. No, kyllä me saadaan ne tänään vielä. Mä luulen, että nyt oli tosi paksu kaiku, mutta siinä oli useampi kala päällekkäin. No kyllä selvästi säikähtää, kun palauttaa kalan takas avantoon. Että kyllä siinä on perää, kun jengi sanoo, että pitäisi tehdä toinen avanto ja vapautella kalat sinne, niin kyllä se joutuu nyt tehdä ehkä silleen, että vaihtaa reikää. Kelatkaa. Päivän eka reijän vaihtaa nyt jo kohta lounastauon aika. On oikeastaan kova nälkäkin. Ruutu on ihan vedessä. Mä en tiedä näettekö sieltä yhtään mitään, mutta eka reikä antoi meille YKK 6 ruokakoon ahventa. Pari tosi nättiikin. Muutama vapautettiin. Luonnonsyötti dominoi. Tosiaan mä olin tehnyt tähän jo valmiiksi, kun mä saavuin, niin 5-6 reikää tähän spotille. Ne on saanut olla tosi pitkään rauhassa. Joten nyt lähdetään koluun noita seuraavia reikiä. Meidän saattaa ottaa siellä melkoinen jackpot, jos eka reikä oli tollanen. Niitä on pakko olla tässä lisää. Feikki vastaan aitosyötti oli mun mielestä tässä vaiheessa taputeltu. Aitosyötti pesi feikkisyötin aivan 100-0 tänään. Ja nyt mä haluaisin keskittyä vaan sen ison kalan saamiseen, joten jätettiin toi kikkailu rauhaan. Lokitkin rupes parveilemaan mun ympärillä. Voi olla, että tässä käspotissa ei ole hetkeen nostettu ahveni, niin ne oli nyt innoissaan, että okei, saattaisiko meillekin tänään irrota joku pieni bibis. Sitten jatketaan Golden Mormuska luonnon syöteillä ja nyt vois olettaa, että napsuu. Kyllä, heti värähtelee pohja. Sieltä noustaa kohta olla ja morrilla kohta. Vähän on laiskan näköistä. Jaksaako? Sieltä joku tulee. Kävi. Ei ollut mikään valtava. Seuraava tulee. Kävi sekin, mutta ei jäänyt. No niin. Pienempää kaliberia, mutta kyllä se luonnon syötti taas toimii. Tää ei ollut nyt niin antoisa tää tokahole. Sitten jatketaan matkaa reikä numero 3 ja tehdään samalla näytön putsaus. Tässä on taas mun marionettimeininki. Mistäs tällä kertaa vaan yksi survari. Näitä on nyt hemmoteltu liikaa. Jaha, ollaan vähän vesikasvustoisemmassa paikassa. Kuten näkyy, niin ruutuun on tällaisia viivoja. No ei suinkaan ole kaloja, vaan siellä on
vesikasvillisuutta. Ketkä on kattonut videoita pitempään tietäen tän homman. Mutta uusille siinä vähän infoa. Kaikuluotamme käytössä noin nätisti. Kaadetaan sitten noin toukatkin tonne lattialle, eli maahan, eli jään päälle. Pikkupaketti, ei pistänyt tän enempää. 2 toukkaa ja yksi survari. Katsotaan, riittääkö tekee tempun. Mä veikkaan, että se riittää. Nää on tänään syönnillä. Ja sieltä joku kala pohjassa lurkkiikin. Katkoviiva näyttää, että joku siellä vähän liikkuu. Se nousee. Ei nouse mitenkään vauhilla. Taitaa kuulkaa olla niin, että me löydettiin heti ekalla se jackpottireikä. Nyt on vaan tosta tuli pieni, nyt ollaan tosiaan 4. reijällä. Toskin on nyt kalaa, mutta vähän vaikuttais aika pieneltä. No, pikkasen parempi. Tässäkin on nyt silmiin pistävää se, että se on paljas ruutu, eli tästä ei näy vesikasvustoa missään. Tuossa ihan muutaman metrin päässä oli vielä vesikasvipuskaa ja siinä kalat oli jotenkin arkoita ja ne ei ottanut kiinni. Tässä nämä on ihan eri syönnillä ja sama oli siinä ekas reijässä. Eli se niinku vähän indikoisi, että tässä paljaammalla alueella nämä on syömässä. Mikä on sinänsä vähän hassua. Nyt on hieno. Nyt on päivän isoin. Huhhuh. Tämän kalan jälkeen syönti loppui käytännössä kokonaan, muutamia pienempiä ahvenia, särkiä lukuun ottamatta. Okei, nyt meillä on pikkasen hahmottunut tää pelialue, eli nyt on käyty 5 reikää läpi. Ja aika läppää, että nämä päädymmäiset reijät antoi parhaiten kalaa. Okei, tää viimeisin reikä nyt on yhden ison, mutta se oli päivän isoin ahven. Siinä ei tullut muuta, mutta siinä näkyy hyviä kaikuja. Ja sitten toi päivän ensimmäinen, sehän antoi sitten oikein jackpotin, saatiin hyvät ruokalat siitä. Ja tässä välissä on nyt vedenalainen kasvus, tällainen riutta. Ja me saatiin niiden päistä kalat. Viime aikoina ahvenet on ollut aika nihkeellä syönnillä ja nyt niiden käytös oli selvästi muuttunut. Ne iski oikein hanakasti tohon morriin. Olikohan tää sitten se kuuluisa kevätsyönti, mikä on alkanut. Anyway, mulla oli tossa seuraavana päivänä mahdollisuus lähteä pienelle aamupistolle ja niin myös teinkin. Painelin suoraan samoille ottipaikoille. Joo, siis tää on tismalleen sama avanto, missä me aloitettiin eilen. Oli pikkasen pakkasta, niin ei oo jäätynyt. Se oli ihan pieni jääkerros, mutta se oli hyvä, ettei tarvinnut alkaa porailee reikiä. Tää on saanut rauhoittua hyvin rauhassa ja näyttää olevan kyllä kalaa paikalla. Oi saakeli, tossa on kyllä hyviä kaloja. Tää taas liikkuu niin rauhallisesti ton morri ympäri, että tää voi olla kyllä parempi. Kaikukin näyttää hyvin paksulta. Ui! Ei ollut mikään ihan valtava. Tää oli eri kala, se tuli sieltä. Se hylkäs. Sitten yleensä se on se merkki, että sit alemmat kaverit saa lähteä saalistelemaan. Ihan nätti tollanen. Sama aikaan kun paksu punainen kaiku lähtee hitaasti valuu pohjaan, niin sit sieltä tulee vastaan kaikki pikkukaverit. Ui! Nyt on hyvä. Jep. Nää isommat väijyy kyllä pitkään. Niiden kanssa pitää olla vähän rauhallisempi, mä oon huomannut. Tuossa on nätti filekala, 300 grammanen aineskin. Tää on yleensä se merkki, että sitten ne on hävinnyt noin isommat, kun ne rupeaa noita pieniä tulee. Että kyllä ne isommat yleensä nappaa, mutta en tiedä. Tässä voi olla nyt
alueella vaan sit isoakin kalaa, jotka sit välillä. Nyt alkoi kyllä joku syönti taas, ihan hullu meininki. Nyt on taas iso, ei pääs irti, oi. Siinä oli taas raskaat potkut, siinä oli raskaat potkut. Okei, täällä on sekah, täällä on isoa ja pientä. Jep, nyt on vähän parempi. Vähän parempi. Nyt alkoi. Mulla ei ole ikinä ollut tällaista syöntiä. Siis heti kun toi aurinko rupesi tulemaan tuolta esiin, nyt ne aktivoitu taas. Ihan sairas kala. Löi kunnolla kiinni. Siis toikin on 3-5 helposti. Oh my days, nyt pitää jatkaa. Otetaan sieltä nirri pois vielä. Oi, mikä tärppi. Nyt pitää nauttia. Näiden hetken takia tätä on tehty, kairattu, reikiä, tuhansia, etitty uusia spotteja. Ai että, tällainenkin sää vielä, aurinko paistaa, voi jumalation. Oi. Siinä on se mun ahvenen ennätys. Ai, sieltä se tuli ahvenenkka, let's go! Siis tuntuu, että toi 35 sentin raja on jotenkin ollut sellainen maaginen raja, jota on ollut tosi vaikea ylittää. 35 senttiä se on tullut paljon, mutta sen yli on ollut vaikea päästä. Nyt se tuli vihdoin. Huhhuh. Aamulla kun tulin, niin oli vielä pikkasen pilvistä. Eilen oli tosiaan tosi sairas, utunen sää, tällainen tosi nihkeä. Niin ne kalat oli tässä heti, mutta ne ei kyllä syönyt mihinkään. Ne vähän kierteli ja kaarteli. Ei edes tullut tärppiä, vaikka ne nousi kyllä morrille. Ja sitten kun toi aurinko rupesi pilkottaa, niin sitten alkoi syönti kyllä. Ja vähän pienempi siihen väliin. Sitä on käynyt joku kyllä kohtelee kaltoin. Jos tää selviytyy, niin tästä tulee kunnon iso ahven, warriori. Joo, kyllä se kannatti tänään lähteä kalalle vielä. Kyllä se eilen vaikutti jotenkin niin hyvältä se meininki, vaikka se ei sit iltaa kohden enää antanutkaan, mutta nyt kävi tärppää, nukuin. Mutta kyllä jotenkin vaikutti, että nyt on ollut pitkä jakso, kun ei ole syönyt oikein. Viime viikolla kävin, oli tosi nihkeä syönyt. Ihan hyviä kaikuja näkyy, mutta ne ei vaan ottanut mihinkään. Ja siis välillä se niillä on ne ruokailuajat ja se liittyy johonkin tähän maailman meininkiin, ilmanpaineisiin sun muuhun, kaikkeen kuun asentoihin. Ja sit kun se syönti on päällä, se voi olla tällaista pari päivää. Eihän tääkään nyt mitään ihan älytön tykitys, mutta on tää kyllä aika lähellä sitä. Siis tollaista päälle 30 senttistä ahventa, kun nousee tällaisissa määrissä, niin mulle se on ihan superpäivä. Kyllä se varmasti monelle muullekin pilkkijälle on. Ja tällaisia päiviä ei hirveän montaa tässä mun 3 vuoden aikuisen pilkkiuralla on sattunut. Oikein iso kiitos, että katsoit videon. Muista jättää videolle tykkäys ja tilata mun kanava, jos pidät sisällöstä. Ja jätä vaikka kommentti, että millaista sisältöä haluaisit nähdä tällä kanavalla jatkossa. Kohta alkaa tasavuosikausi ja on suunnitelmia tehty jo sitä varten, mutta pistä ihmeessä kommenttiin, niin saatanpa toteuttaa teidän toiveita. Ei muuta, hei, nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moro!